niin, hojo. 20. päivä toukokuuta 25. Rypsiä kylvämme lievällä riskillä. Järkyttävän kylmä tuuli on pihalla. Ja maakin on äärettömän kylmää. Ei oo rypsin kylmä aika millään lailla. Kuitenkin se jähtyy tässä nyt vielä vähän lisää. Sadepiskoja näyttelee ainakin tiistaille asti, mutta kuitenkin sadepiskojen väliskin näyttää, että alkaa olla 18 lämmintä, että siinä mielessä ei pitäisi olla mitään hätää. Käy kuinka käy. Nämä on joskus tällaisia asioita, että voi valita hyvin tai voi valita hyvin huonosti, tai siitä väliltä. Joutuu äkheellä vähän ypätä. Lapiomuokkaa rupeaa aina sillä lailla oikein nurmikkaa on näin, niin se vähän vaeltaa sillä lailla ja sitten kun ei tullut ajettua näin viteihinsä, niin sitten joutuu ajaa äkheellä viteihinsä, kun sitten ajaa kylvinkoneella samaan suuntaan, kun on lapiomuokannut, niin se ei oikein tasoota ja käydähän tuossa pihalla, jos tarjethan olla, niin sellainen rapitista pieni puutekin siihen asiaan vielä. Kuinkahan tämä taas? Oi, pitäisi ruvata rattia. Tää on yhdellä kädellä on tällaista tämä ajelu. Laitetaan sen siitä menemään vähän maahan. Noin ja sitten jos käydään pihalla. Tämä on joskus edellisellä omistajalla vääntynyt ja katkennut, niin se ei tämä vasenreuna on tästä vähän korkealla. Mutta se on vaan tämä muokkaamenosa. Sittenhän täällä on tällainen kerääjäkasvusto. Eli pääasiassa nyt menee apilaa, mihin on vähän timmoteita väriksi seas. Niin mikäli Puolalainen mahtaa olla RS100 hankkijalta hankittu. Siellä on levitin lautanen, jonka nopeutta voi säätää, eli se säätää sillä, että miten leviää, että se heittää. Ja sitten tuossa on vaan mekaaninen läpän annosteli. Siinä on nyt ollut vähän jotakin, että siellä on vielä sulukieläppä sähköinen, niin se välillä tulo ja välillä ei tule. Sitä kun säädät vähän suuremmalle, niin sitten tulokin jo kaikki. Siellä on jonkun verran rypsinsiementäkin seas, että se vähän sattuu välillä aina heittää johonkin nurkkahankiin. Tähän se sitten vaan heittää tuohon eteen ja kone multaa. Mutta täällä on, kun etulata on nyt niin alhaalla, no aivan senttiä vaille niin alhaalla kuin saa, niin siihen pitäisiköhän nuo siirtää pykälän alemmasta, ne on niin kulunut. Viime vuonna vaan huomasin, että se ei oikein tasoittanutkaan sitä. Niin kuin Viljalla, että kun mennään kumminkin melkein 3-4 senttiä syvemmäätte, niin siinä se. Siihen se johonkin sitten siemen, että se on aika lailla pintoja myöden mennähän ja
No eihän niitä täältä löydä. Siihen kun ne putoaa, niin... Ja on vähän tuo puteo peittaus ainakin saman väristä. Innoittavaa kyllä tämä nurmikko. Joo, ja sitten on... Sanoisin, että on joka toinen, vaikka ei olekaan kiinni. Elikkä molemmilta reunoilta on reunimaasit auki sitä varten, että muutoin pitäisi sitten harjoitella hyvin ajamahan pienellä raolla tuohon. Elikkä sen sais kyllä ihan joka toinen, mutta se pitää aina muistaa kuinka päin ajaa. Ja sitten kun reunoilta on auki, niin 2 melkein keskimmäistä on myöskin auki. Ja tuossa on Nuankoska. Siinä menee 2 vierekkäin taakse ja 2 vierekkäin eteen. Ensimmäisenä vuotena en silloin huomannut edes kattoa. Oli sitten vähän levierako. Joo. Kylmä on kyllä keli. Ja tuossa on tuo TJ Ruis, niin se on terhakkaa siellä mihin sitä on, ja on sen suurimmaksi osaksi. On siellä yksi alue, mikä on vähän talvesta kärsinyt, mutta ei sen saa antaa häiritä. Kokeillaanpa vielä päästä eteenpäin, siihenköhän mahdon jäädä. Olishan se kätevää, kun laittaa joku kameran kuvaamaan näin. Se sitten. Siihen se tosiaan huiskaa niitä siemeniä. Ei niitä näe. Se on sellainen tavoite, johonkin on ollut 3,5 kilon paikka, ja kyllä se hyvin yhtenäiseksi on tullut se apila sieltä. Ja jokuhan tosiaan halusi vaatia, että sinne pitää heinämääsiäkin laittaa sekhaan, ja niistä nyt tietysti niin kuin näistä nurmikoistakin, että niistä joku ria saa lopuksi. Totta kai se heinäkin siinä, tämähän on se autuus on siinä, että se uinnin jälkeen ja paljon ennen sitä kun rypsi tuleentuu, kun tää on 25 sentin rivin välillä, niin se siellä vääntelöö ja tekee taikoja. Ettei se hukkahan mene kyllä se apila siellä millään lailla. Ja sitten jos se rypsi oikein pahoin vaikka epäonnistuu, niin kasvaa sitten edes apila. Orahia on ympäristössä tullut paljon jo pintahan ja näyttää aivan sillä lailla suotuusalta. Minäpä käännän laitteen taas toisinpäin, tai siis toiseen suuntaan. Noin, se alkaa sitten kiilakylvö tässä lopuksi. Lopuksi pienen kannanotonkin voisin ottaa, että tuossa tulee aina kuunneltua kollegoota ja muita vastaavia. Muun muassa tuossa Ylistaros eräs kauppias, ja ei kauppiashan sanoo niin kuin asiat on, mutta olisi nyt aika ikävää kuultavaa, että taas on maajussit täysin 100% kusetettavana, että kun Suolan toimittaja Jara sanoo, että vaan kesäkuussa kuulkaa voitte jotakin ostaa, joka tälle kautta tarvittaa, ja hinta on tämä. Ja että kyllä se, joka tämänkin uskoo, niin voi. Eikä siinä, että nehän kykenee tämän ilmeisesti näin tekemään, että siellä sellainen, joka 150-250 tonnia kautta he jotakin ostaa, niin
Jääkö sille mitään muuta vaihtoehtoa muuta kuin ostaa silloin kun sanothan, että kyllähän tuo nyt alkaa, eihän tuo mitään markkinataloutta tuollainen on. Kaukana siitä, hyvin kaukana. Pakotethan ostamaan tiettynä aikana jotakin ja tiettyä hintaa ja se hintakaan ei taida olla nykypäivänä enää kyllä mitenkään tekemisissä oikein minkään asian kanssa. Hyite. Aika järkyttävää. Tämä vielä sitten, että kun järkyttävämpää melkein, että tämä suvaathan tällään. Täis nousta jonkunnäköiseen parikaariin. No, tässä pitää ruveta pyörimään ja venkoilemaan, niin täällä Arne Tanninen, Washington.